No se on Anu tuossa, terve. Ää, viime uutiskirjassa kerroin, että ennen kuin aloitan ton Let's Play-sarjani, niin ohjeista, että miten jokainen voi asentaa FTP Launcherin ja sillä ton Infinite Evolvedin. Ja sen pidemmittä puhetta, niin mennäänpä suoraan asiaan. Eli osoitteesta www.feedthebeast.com löytyy, löytyy launcherit, jolla voi asentaa Ties kuinka monta modipakettia. Ja launcherit löytyy kaikille käyttiksille, Linuxille, Macille ja vinkkarille. Launcherista löytyy Windowsille kaksi versiota. Toinen on toi Kurse with FTB. Ää, se on, Kurse on aika moneenkin peliin liittyvä asennussovellus Ja mun mielestä se tässä tapauksessa on vähän turha, joten käytetään tätä perinteistä, perinteisempää klikataan ja tallennetaan nimellä. Ja mä itse tykkään aina sen tuon työpöydällä, mistä se on helppo sitten löytää ja käynnistää. Toki voi asentaa muuallekin, mutta sitten kannattaa tehdä shortcutti. Ja se voi olla sellainen, että jos ei ole aikaisemmin tehnyt, niin, selviää helpommalla, kun tekee tuohon työpöydälle. Työpöydältä löytyy launcheri. Käynnistetään. Ekalla kerralla se kyselee, ja tuosta kun ottaa pois, niin se oli myöskin viimeinen kerta, kun kyselee. Tämän jälkeen meille tulee ensimmäisen asennus- tai ajokerran kyselyt, eli minne tuo asennetaan. Mulla saa mennä tohon kansio, joka ne voi valita omansa vähän sen mukaan, että miten on levytilaa missäkin. Ja sitten kieleksi saa valita myös suomen. Ja tämä on sellainen, että ää, itse tykkään pelata englanninkielisenä, Halutessaan, jos joku haluaa, niin ottakaa suomenkielinen, mutta sellainen varoituksen sana, että mä kuppelaan englanninkielisenä, niin sitten siinä saattaa joutua vähän kaiveleen, että mitäs mikäkin tarkoittaa tuossa suomenkielisessä versiossa. Sitten kun valinnat on tehty, painetaan Apply ja launcheri käynnistyy ensimmäistä kertaa. Tässä vasemmalla näkyy, näkyy nämä modit. Näitä on tosi paljon, ja niin kuin tuolla huomaa, niin täällä on Minecraftin eri versioillekin. Filtteröityä saa versio, mille asennetaan. Itse kuitenkin pelaan nyt tota 1.70 tehtyä Infinityä. Ja sen verran vielä tuosta launcherista, että kannattaa tältä asetukset välilehdeltä, niin, niin toi muistimäärä, niin vähän tietysti sen mukaan, että mitä koneista jerkkua löytyy ja muistia löytyy, niin laittaa. Laittaa ja tota Javan versio näkyy tuossa noin. Kuvittele, että kaikki on Javan koneelle asentanut, jos Minecraftia ovat pelaanneet, jos ei. Ja täältä sitten löytyy myöskin tämä, että jos haluaa vielä jälkeenpäin kieltä vaihtaa, niin sen pystyy tekemään tätä sen kautta. Ei muuta kuin takaisin modipaketteihin ja mulla täällä nyt onkin jo oma profiili tehtynä, mutta näytän vielä tosta noi, että jos, jos tota noin niin teette, niin, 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 tai kun käynnistätte ensimmäistä kertaa, niin attivattikeimail.com ja sitten se salasana nönnönnö, nö, teette tosta noin ja sitä kautta lisäätte profiilin. Mulla näköjään tonne asetuksia oli jonnekin kummittelemaan. Valkkaan omaani ja sitten painetaan launch. Ja ensimmäisellä kerralla niin tää lataa, lataa noin modit tuohon koneelle, tai jos tämä modipaketti päivittyy, niin se myöskin silloin lataa nämä, kysyy, että asennetaanko päivittyneet versiot, ja, ja, ja ne voi sitä kautta asentaa. Ja tämä nyt on sen verran pitkä operaatio, sekä toi pakettien asentaminen, että sitten toi Minecraftin käynnistyminen, että sellainen juttu, että mennään pikkuhetkeksi tauolle ja tullaan kohta katsoa uudestaan. No niin, käynnistyminen alkaa pikkuhiljaa ole valmista. Tosiaan niin kuin sanoin, niin se, että tästä näitä modipaketteja löytyy näin iso kasa, niin tarkoittaa myöskin sitä, että tämä Modattu Minecraft käynnistyy huomattavasti kauemmin, kauemmin kuin toi Vanilla-versio. Mutta hiljaa hyvää tulee. Ja tosiaan tähän vaikuttaa nyt se, että löytyykö omasta koneesta SSD-levyä ja vähän, että minkä verran prossua ja muistia, niin, niin näistä riippuen käynnistyminen on vähän pidempi operaatio tai sitten vähän nopeampi operaatio. Meillä kotona aina vähän vertaillaan, kun useammassa koneessa Minecraft on, että kenellä käynnistyy missäkin ajassa. Okei, okay. ja nyt on käynnistynyt peli melkein ensimmäisenä, käydään säätää vähän ääniasetuksia. Väännetään tässä kohdalla masterit nolla. Ja muutenkin tuossa noin, niin täytyy vähän noita ääniasetuksia vaihtaa sitten ennen kuin aloitetaan let's playtä tekemään. field of vision, eli käytännössä kuinka laajalle alueelle pelaaja näkee, niin, niin itse tykkää asetuksesta 90. Sitten muuten tuot videoasetuksista, niin, niin tämä on sellainen, tämä vie bopping, että pomppiko pomppiiko pää juostessa vai ei. Mä en niin välitä, että pää pomppii. Sitten laitetaan tuosta vähän näytöasetuksia paremmal, paremmaksi. Ja perinteisesti tämä Ani Isotropic Filterin, joka parantaa kuvan laatua, niin kun tökkää johonkin arvoon, niin kone jäätyy hetkeksi sen, sen, vuoksi. Ja tästä ei tosiaan kannata niin, niin huolestua, että kaatuko peli vai mitä tapahtuu. Et siinä vaan hetki aikaa kestää, kestää ennen kuin tota peli taas alkaa heräilemään sen jälkeen, ja niin tuosta näkyy, ei tosin kunnolla, että taas mulla on OK-nappi OK käytössä. Ja ihan vielä tähän loppuun, niin tosiaan jos teette yksin pelejä ja uutta maailmaa, niin, niin ekalla kerralla tästä tulee kerrata, että toi Binds or Plenty, mikä, mikä niin biomea lisää reilusti ja monimuotoistaa peliä tosi paljon, niin, niin, mä näytän kohta, että miten se tässä yksin pitää laittaa. Sitten jos joku ylläpitää serveriä esimerkiksi, niin server properteissa täytyy laittaa toinen biomes oppi sinne. Eli tehdään uusi maailma ja olkoon survival. Ja tää on se world type, niin, niin tänne laitetaan toi biomes oplenti, niin se alkaa generoimaan Generoimaan sitten niin biomit sen mukaan, että toi modi löytyy mukaan. Ei oikeastaan tässä kohdalla sen enempää muuta kuin laitetaan maailma tulee ja katsotaan, että miltä näyttää. Se on moi.